No niin, sehän olisi taas vähän Volvo-remonttia. Vaihdettiin se käsivaijeri, mutta sittenhän se pomppasi taas jostain. Takatukivarren laakerointi. Vaurioitunut toisella akselilla vasen ja oikea etumaiset. Joo, niin tässä on. Motonetista löytyi yksi tuo. Tämmönen. Tää ei maksanut kuin joku 30. 30. Sitten piti tarviketorilta, siellä oli yksi. Niin tämä oli sitten 113 €. Ihan samanlainen. Mutta sain 7,9. Ei kannus ole mitään erua. Näitäpä vaihtaa nämä. Tuossa on tuossa. Nämä pitäisi saada irti. Tuo pultti. Nämä kiinnikkien pultit. Tästä on 3 pulttia pois. Sitten tässä on se pitkä pultti tuommoinen. Tämä pultti. Tässä on läpi vielä tuosta, että saataisiin tämä vetää ulos. Täällä on sitten. No tuo otin irti tuo jousen tuosta. Tunkki on alla. Sillä saa sitten oikeaan kohtaan. Mutta joo, pääntörauvalla tämä tuli alas. Nyt pitäisi vaan tuo pultti saada tuolta jotenkin ylös, että saataisiin tuo jotenkin ulos ehkä tuolta. Kyllähän se tuo pultti tuolta lähtikö. Tuolta mutterin kanssa hakkas sitä ylöspäin ja täältä joutui meisselillä vähän hakkaa. Vähän meni tuo tää pikkosen hiasta. Siellä on tämmönen pultti. Siinä on poorit ja vähän ruostetta ja kaikkia. Nyt olisi se irti. Nyt se pitäisi tämä saada vaan lyötyä ulos tuolta. Tuo se pitää tuo muovi tiiviste tuossa vielä. Oli kyllä niin tiukassa tuo, että piti tuolta ottaa seinästä kiinni liinalla. Tuosta ympäri ja toinen pää oli sitten näin. Tämä oli tuolla, niin tämä tuosta läpi tuosta ja ei muuta kuin tuonne palakkia. Vetoja kummastakin päästä, niin lähti se. Ei auttanut hakata eikä mitään. Tiukassa oli. Joo, nyt puistetaan tuo kunnolla ja koitetaan saada uusi kunnolla sinne sisään. No, eipä tässä ole itsellä mahdollisuuksia muuta kuin puristimella aina vaan puristella ja pikkusen koputella tuolta reunoista sisään. Ja on se aika tiukka, vaikka kuin putsas ja näin, niin ei se auta, näin se meni. No niin, siinä olisi tuo pooripultti kiinni. Sitten tuo on paikallaan tämä. Laitetaan siihen vielä mutterit ja tämmöset ja sitten painetaan tuo tosta vetää vielä pultilla. Pitkällä pultilla kiinni ja laitetaan sitten nuo viimeisenä. Tässä on hyvä, kun tuolla on tuo bensapumppu ja suodatin tuolla näköisellä. Tuosta on helppo vaihtaa, mutta on ne vähän aralla paikka. Joo. Tuo. No niin, nyt olisi sama tälle puolelle sitten. Tuolta pultit pois, jousi pois, tai tuo kaasusilinteri pois, tunkki alle. Sitten pitää katsoa miten saadaan veettyä tuo tuolta pois, mutta ruvetaanpa löysäilemään nuo nyt.
No niin. Näin se onnistuu. Siihen kurottajakin ja tuonne jalakkaan. Ja muuta kuin vetoja. Katsotaan lähtee. Tuu tuosta päältä. Muttari paikalle. Vähän näyttäis lähtevänkin ihan. Näyttäis se vähän nousu. Joo, tämä puoli oli vähän helpompi. Sehän lähti. No niin, nyt vejetään. Ei tietenkään ollut nauhoitus päällä silloin. Lähti se sieltä. Oli kyllä taaskin. Jumalauta. Joo, en tiedä mikä tässä mukaan on vikana. Tuo kumi on ehkä pikkusen mennyt vaan rikki tosta. Katsotaan muuta ei oo mitään. Helvetti. No, vaihdetaan kun kerta on laitettu. No niin, nyt olisi tuo paikalla ja pultti sisään ja pulttikin ja kaikki muutkin pultit. No niin, siinähän ne ois. Kaikki paikallaan. Kyllä nyt kelepaa katsastusmieli. Joo, no niin. Nythän siinä ei oo muuta kuin rengas paikalle ja kovaa ajua. Ja teen sitten toisen videon vielä niin etutukivarre vaihto. Sekin oli rikki, niin eiköhän me vaihdeta se seuraavana. Ja sinne video. Vittu, sehän tulee täällä. Saako sitä vettä kun pulttikin? Joo, eihän se kannata vettä ennen kuin ottaa tuon pultin irti.